Arvoisa puheenjohtaja ja hyvä seminaarin väki. Kurikan kaupunki on tehnyt THL:n perhekeskusyhteistyötä varmasti ainakin 10 vuotta. Ja tavallaan en niin kuin siihen historialliseen kehitykseen siinä mielessä palaa. Viimeisin kehityshanke koski näkökulmaa, että asiakas ja lapsikin asiakkaana ei koskaan esimerkiksi ilmaise huoltaan ja hätäänsä väärässä paikassa. Ja yleisestikin tämä näkökulma soteen, että asiakas ei soita väärään aikaan eikä soita väärään paikkaan. Eli kyllä meidän tavallaan niin kuin soten puolella myös täytyisi niin kuin huomata se, milloin asiakkuus näyttää ilmenemisen merkkejä. Mutta sitten ehkä vähän taustana, ei niinkään Kurikan kaupungista, mutta Vaasasta ja Seinäjoelta tämmöiset niin kuin asiakaskeissit, mitä varsinkin omalle kohdalle kun sattuin, niin en olisi ikinä uskonut, että nyky-Suomessa sen kohtaa. Nimittäin kävin kaupassa ja kun tulin kaupasta ulos Vaasan kaupungissa, niin semmoinen 20-vuotias nuori mies, suomalaistaustainen täysin, niin hän pyysi minulta rahaa ja kävimme tietysti keskustelun siitä, että eihän hän osta olutta eikä hän osta tupakkaa, että hän käyttäisi sen järkevästi. Ja täytyy sanoa, että kun olen taustaltani niin kuin sotessa ollut 30 vuotta töissä, niin en olisi koskaan uskonut, että omien poikien ikäinen poika tulee pyytämään kaupan ulkopuolella rahaa. Koska hän on varmasti ollut lapsesta saakka meidän palvelujärjestelmän piirissä. Sivistystoimen johtajalle tapahtui sitten Seinäjoen kaupungissa lähiaikoina, että hän kävi kaupassa, niin siellä oli noin 7-luokkalainen, joka sitten kaverilleen kertoi, että äiti antoi aamulla 2 euroa, että mitäköhän mä täällä ostan, kun on niin nälkä. Ja hän nosti sitten kolmioleivän ja jotain juomista. Ja tämä on kyllä semmoinen niin kuin pysähdyttävä kaikkien näiden sote-miljoonien ja miljardien keskustelujen käydessä, että miksi meidän lapset ja nuoret, kun niin paljon tuetaan ja autetaan, niin meidän apu ei ole kuitenkaan saavuttanut. Ja tästä ehkä sitten meilläkin lähdettiin ideoimaan sitä, että pitäisikö sosiaalipalveluiden palata niin kuin alkujuurilleen. Puhtaat vaatteet, ruokaa kun on nälkä ja myös se yhteistyö sivistystoimen kanssa. Ja katsoimme THL:n kyselyä, niin Kurikassa esimerkiksi 30% lapsista tulee kouluun ilman aamupalaa. Ja suunnittelimme, että kokeilemme syksyllä sitten niin, että aamupala tarjotaan oppilaille koulussa, että jotenkin sopeutetaan sitä koulun aamua niin, että he saavat aamupalansa. Tällaisia kokeiluja varmaan ollut muuallakin, mutta semmoiseen konkreettiseen tekemiseen tässä auttamisessa. Ja voiko sitä sitten laajentaa siihen, että otetaan vaatelahjoituksia ja jos joku haluaa mennä suihkuun, niin voi mennä, koska kaikki tämä resurssi ja kapasiteettihan meillä on olemassa. Ja silloin, jos apu ja tuki annetaan koulun ja sivistystoimen yhteydessä, niin se ei leimaa ketään lasta. Siinä ei tule minkäänlaista stigmaa, eikä niin kuin lapsi niin kuin sillä lailla syrjäydy. Toivottavasti se asia niin pystyttäisiin hoitamaan, koska kaikki me tiedetään, kuinka tarkkoja lapset ovat niin kuin keskinäisessä ryhmiytymisessään. Mutta sitten myös tämä näkökulma, että jos lapsella on aamulla nälkä ja hänellä on kuitenkin se perhe, joka luultavasti saa tukea, jos on päihdeongelmaa ja muuta, niin miten se lapsi pelastetaan, jos koko perhettä ei pysty pelastamaan. Eli ehkä näin niin kuin sotea ajatellen, niin meillä aina pitäisi olla se peili ja semmoinen vähän kriittinen peili omaan toimintaamme, että miten me tehdään ja miten me nyt tulevaisuudessa tehdään ja miten me autetaan ja tuetaan. Resurssia ei kannata lisätä, koska se ei ratkaise johtamisen ja auttamisen ongelmaa, vaan resurssit täytyisi uudelleen organisoida niin, että ne ovat vaikuttavia. Eli se niin kuin ajatus siitä, että vaan lisää, niin sitten tulee parempaa, niin se totuus ei toimi johtamisen ja talouden näkökulmasta, vaan meidän täytyy tehdä niitä oikeita asioita. Eli ehkä tällaisesta moniammatillisesta keskustelusta toimintaan ja maakuntauudistuksessa kovasti itse odotan tältä asiakasohjausnäkökulmasta
näkökulmalta paljon, koska ainakin Etelä-Pohjanmaan palvelurakennetyöryhmässä kovasti painotettiin sitä asiakaskeskiössä ja sitä näkökulmaa, että asiakasohjauksen kautta se palvelu ja tuki kohdentuisi oikein, joustavasti ja yksilöllisesti ja myös lapselle. Toinen näkökulma, mitä näin mietin tämän lasten ja nuorten elämänhallinnan ja talousopin ja muun näkökulmasta, niin on sivistystoimi ja opetussuunnitelmat. Et meidän täytyisi perustalousoppi opettaa lapsille ja nuorille, täytyisi lasten ja nuorten tietää, mitä pikavippi tarkoittaa, koska velkaantuminen voi lähteä aika pienestä määrästä, ja silloin, jos tämmöiset peruselämisen taidot ei tule silloin koulun aikana, niin missä ne sitten myöhemmin saavuttaa. Suomalaiselle lapsellehan on ovet auki maailmaan. Meillä on niin hyvä yhteiskunta. Ja lapsihan ei kärsi siitä, että häneltä odotetaan ja vaaditaan, vaan hän haluaa luontaisesti kehittyä ja oppia. Erilaisuus on täysin ok, ja siihen ehkä meidän pitäisi yhteiskunnassamme vielä vahvemmin mennä. Saa olla lahjakas, liikunnallinen, musikaalinen, taitava käsistään, ihan mitä vain. Ja ehkä myös meille aikuisille se, että missä roolissa kulloinkin olemme, niin me olisimme niitä positiivisia peiliä näille meidän lapsille ja perheille. Että lapsille tulisi se tunne siitä, että olet hyvä juuri tuollaisena kuin olet. Että Armaani ohjelmassaan kerran kävi Afrikassa ja siitä ohjelmasta jäi mieleen se, afrikkalainen iso perhe asui yhdessä huoneessa ja sitten Armaani kysyi tältä afrikkalaiselta isältä, että kuinka sä jaksat hymyillä, vaikka teillä on niin kuin vaikea teidän elämä. Köyhää ja nälkää oli perheessä. Niin tämä afrikkalainen isä sanoi, että jos hän ei hymyilisi lapsilleen, niin hänen lapsensa eivät tietäisi, että hän niin kuin rakastaa lapsiaan. Eli hänelle se hymy ja rakkaus oli se sama asia. Ja tämä ehkä meillä on vähän niin kuin unohtunut siinä peilissä. Et meidän täytyisi aina se oikea peili lapsille antaa ja ehkä niitä ratkaisuna avaimia enemmän kuin niihin ongelmiin tarttua. No, Kurikassa tehdään kaupunkistrategiaa ja kävin sitten useammassa päiväkodissa ja lapset teki erilaisia viestejä, että minkälainen Kurikan täytyisi olla 5 vuoden kuluttua. Ja siellä tuli tämmöisiä ihania visioita, että kadut on timantteja ja kaupungissa on paljon prinssejä ja prinsessoja ja karkkia. Ja sitten ihan sellaisia konkreettisia, että täytyy olla uimisen mahdollisuus ja leikkipaikkoja. Ja sitten yksi lapsi ilmoitti, että Kurikasta ei puutu mitään. Ja todettakoon näin lopuksi, että Suomestakaan ei puutu mitään. Ja tämä positiivinen peili ja nämä mahdollisuudet toivottavasti me tulevaisuuden rakenteissa annetaan lapsille ja heidän vanhemmilleen. Ja sitten ehkä me ammattilaiset ja virkamiehet ja muut niin pidetään taas sitä arvioivaa peiliä itseemme päin. Kiitoksia.